Mä aloitin tosiaan täällä Seinöön ABC:llä noin 3 viikkoa sitten ja mä oon tuossa Hesburgerilla enimmäkseen ja sitten mä oon ihan kassalla ja teen täällä mitä yleensäkin ravintolatyöhön kuuluu, joskus myös paistan. Tulin tänne siis takas töihin sen takia, että ei jaksa kotona maata, kun on noin alkuviikot ollut loppuaikaa ja viikonloppukeikkoja, mutta nyt sitten tuli siihenkin koronaepidemian takia muutos. Keikat perutaan sitä ihmisjoukkoja, jos niin paljon samassa paikassa. Harmittaa hirveästi, että tavallaan kuningatarvuosi jäi kesken, kun keikat peruttiin ja sillä lailla, mutta että toivon, että vielä kesällä sitten keikat jatkuu ja pystyy näyttämään kuningattaruuden vielä silloin. Harmittaa tosiaan tämä koronaepidemian vuoksi, että tosiaan kun ne keikat peruttiin, niin totta kai se vaikuttaa mun taloudelliseen tilanteeseen ja täältä ABC:ltä nyt saa sitten vähän tuloja, mutta se, että jos ravintolat ja kaikki laitetaan kiinni, niin saa nyt nähdä, että kuinka kauan ABC:kään on auki. Joo, toivottavasti näillä toiminnoilla, mitä on nyt laitettu tämän koronaepidemian takia, niin päästäisiin normaaliin arkeen mahdollisimman pian.